Tervetuloa tänne Pukukoppi-käytävälle, jossa tunnelma on katossa, nimittäin ottelu Ilvestä vastaan päättyy huikeisiin lukemiin 4-1. Seuraavaksi odotellaan pelaajia tänne Pukukoppi-käytävälle ja otetaan haastatteluun Mark Fraser. Mark, to the interview please. Mark Fraser, congrats for the win. How was your very first game with TPS? It was exciting. The first period had some jitters to get rid of, but overall felt good and really happy that we could get the win together. Do you feel like you found your role on the ice tonight? I did, yeah. I'm here to be physical and a strong defensive presence, and I felt like I got a little more comfortable doing that as the game went on. You had some challenges with your luggage. Do you have your own equipment now? I do, yeah. The final pieces just came in yesterday, thankfully, so I didn't have to borrow sticks from Talander or anybody. Thank you, Mark, and congrats for the win. Thank you very much. Kotipeli täällä Gatorade Centerillä päättyy upeaan lopputulokseen, kun Ilves kaatui ja loppulukemat taululla on 4-1. Seuraavaksi siirrytään TS-lehdistötilaisuuteen. Tervetuloa Auranaaltojen kuulijat ja Facebookin liven katsojat TS-kiekon lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy tänään lukemiin 4-1. Paikalla ovat joukkueiden päävalmentajat Ilveksen Karri Kivi ja Tepsin Kalle Kaskinen. Karri Kivi, kova taistelu, mutta pisteet jäävät tänään Turkuun. Mitkä ovat kommentit ottelusta? Joo, ei vaan riittänyt. Että se, vaan nyt on vähän semmoinen vaikea hetki joukkueella, että on niin tuo tuloksen tekemisen suhteen. Että vähän semmoinen olo, että onko se labyrinttipeli aikoinaan se, muistaakseni mä oikein se, kun aina jostain nurkasta vähän keikahtaa, kun saa toisen kuntoon. Ja ei se tänään sitten vaatinut mitään muuta kuin muutama vähän myöhäinen maila siinä oman pään puolustuksessa, ja se oli siinä. Kyllä palloseura oli niissä kyllä terävämpi, ja se ratkaisi tänään. Siinä oli paljon semmoista taas hyvää, vaikka hävittiin, niin yleensä ei paljon näe, mutta oli semmoista posiakin, mihin voidaan niin jatkossa rakentaa, mutta nyt täytyy tietysti tuota puolta taas tilkitä seuraavissa harkkareissa. Kiitos. Kiitos. Kalle Kaskinen, paluu voittojen tielle. Mitkä on päävalmentajan kommentit illan esityksestä? No ihan tasapainoinen peli ja mun mielestä neljäs hyvä peli. Neljäs hyvä peli tauon jälkeen ja kuitenkin tänäänkään ei kauheasti annettu vastustajan laatupaikkoja. Et me ollaan pelattu ihan tasapainoisesti ja luotetaan siihen, että luodaan riittävästi ja luotiinkin ja tehtiin hyvin hienoja maaleja. Ja neljä peliä, niin me ollaan 5 päästetty nyt vaan niissä peleissä. Et kyllä mä oon siihen tyytyväinen, että semmoinen tietty tasapaino on löytynyt ja sitten hyvä, että saadaan niinku sellaisia onnistumisia, että Ose on ollut välillä Savonlinnassa ja välillä meillä ja kuitenkin on taitoa tehdä maaleja silloin, kun se paikka tulee, niin tänään kaksi hienoa maalia ja tärkeitä maaleja. Hyvä peli ja iso voitto. Mites Kalle, Mark Fraser debutoi tänään Tepsin takalinjoilla, niin mitä mieltä miehen ensi esiintymisestä? No ihan jämäkkää pelaamista, että semmoista yksinkertaista peliä me häneltä odotetaankin, että hän ei ole mikään kauhean pelirakentaja, että hän ymmärtää, että sitten jos ei ole paikkaa pistää lavasta lapaa, niin sitten hän kyllä pistää lasin kautta ulos, että se on niinku, se tulee tehtaan takuulla. Ja on hän tuommoinen jämäkkä taistelija, että sama kuin törmää edes vähän vastustaja, niin kyllä siinä rytmi on heti rikki kaveri hyökkäyspelistä. Et mun mielestä hyvä eka peli. Kyllä, ja ottaen huomioon vielä, ymmärtääkseni näin nuoremman toimittajan, niin kauden ensimmäinen jääkiekko-ottelu myös hänelle. Otas vielä Kallelle, että pieni loukkaantumisiin murhe on ollut myös joukkueella, niin millä aikataululla miehiä Nyström, Karvonen, Virtanen odotetaan takaisin kaukaloon? No en mä osaa sillä tavalla sanoa, että Nyström varmaan kaikista nopeiten ja katsotaan nyt sitten. Jonnehan oli pienessä operaatiossa ja tulee sieltä, kun tulee, ja Karvosen kanssa mennään vähän niin kuin päivä kerrallaan, että katsotaan millaiseen kuntoon äijä saadaan, mutta ei se, meillä on nyt onneksi äijä tuossa rosterissa riittävästi.
Otetaan vielä tuo Oskari Siigi tähän Kallen kommentit vielä, että viiteen peli 4 maalia, että miellyttäneen nuoren miehen pelivire ja into. Joo, niin kuin mä sanoin, että Osella on taitoa tehdä maaleja, mutta varmaan se kovin haaste on sit peleissä se kamppailupelaaminen ja sitä kiukkuspuolta tuossa ollaan koitettu vähän saada esiin ja päivä kerrallaan sitä tulee vähän aina näkyviin, mutta maalintekijät on kuitenkin sellaisia arvokkaita joukkueille, että ne yleensä ratkoo noin pelit, niin hieno tulos häneltä ja hieno tulos joukkueelta. Kiitos. Sitten Kari Kivi vielä Ilveksellä. Aikaa hiota kuvioitin lauantaihin asti, jolloin Tampereella Sport saapuu teidän vieraaksi, niin mitkä on nämä eväät, millä lauantaihin lähdetään pientä tappioputkea niin kuin nujertamaan? Saada se labyrintti pysyä siinä tasassa, että saisi kaikki natsaamaan. Että nyt meillä on vähän liian pienestä ollut kiinni, että se on heti maksanut voiton ja se siinä viikon teema, loppuviikko. Ja Tepsin peli jatkuu. Tamperelaisi vastaa sitten taas perjantaina, kun joukkue matkustaa Tapparan vieraksi. Kalle Kärkimaan taistelu lienee jälleen hyvä mittari siihen, missä tällä hetkellä Tepsi menee. Joo, ja kyllä nämä kaikki on kyllä tavallaan kärkipää kamppailua, ettei täällä yhtään helppoa iltaa ole. Mutta hieno matsi on tulossa. Loistavaa. Ja sitten media-edustajan paikalla, niin onko edustajilla kysymyksiä? Eli kysyttäväni kiitokset hei päävalmentajille ja seuraava Tepsin kotiottelu tämän viikon lauantaina, jolloin Gatorade Centeri saapuu Lappeenrannan Saipa. Oskari Siigi, onnea voitosta ja mahtavista maaleista. Teit 2 maalia ja kolmaskin kävi lähellä, niin tänään olit huippuvireessä. Joo, kiitos. Tänään oli ihan hyvä päivä kyllä. En tiedä mitä olisi työaika tapahtunut, mutta hyvä voitto saatiin ennen kaikkea. 2 tappia tuohon alle, niin oli hyvä saada voitto tästä. Miltä kotiyleisö tänään tuntui täällä hallilla? No hyvältä se aina tuntuu, että kuulee TPS-huutoja, niin tosi hyvältä se tuntuu ja kiitos faneille siitä. Miten tämä sama vauhti pysyy nyt yllä jatkossa? Pidetään vaan tuo sama taso, mitä tässä oli. Ei ollut ihan helppo peli, mutta kuitenkin pystyttiin raapimaan sieltä taistelemaan, niin pidetään se vaan yllä. Kiitos ja onnea voitosta. Kiitos.